Joo, käytiin tuossa aamulla ensin kyyhkyjä kahtelemaan, mutta ei sillä muutama, yksi isompi parvilenti, mutta ei päästy ampumaan mitään. Nyt sitten lähdetään tuossa ihan lähellä, niin siinä on saunamökin pihassa, niin supia pyörin niin useampana yönä. Niin katsois niin tuo ajokoira, jos se löytäis, mutta en mä yhden supin, mä oon tuolla joskus saanut pari vuotta sitten. En ole tällä supia pyytänyt, mutta sitten tulee tuo pystykorva tulee kanssa. Tää ehtii sitten. Menee maan alle, niin sitten terrieri perään. Joo, ei sieltä supia löydetty. Siitä lähti sitten tuo ajokoira, otti tuosta varmaan rusaa, kun tuossa pellolla ensin jäljitti sitä. Tästä kohdalta se tuli tie yli ja sitten tuota seuraava tie yli meni ja taloon pihaan. Ja siihen se hukkasi ja sitten tuli omia jälkeen pois, mutta se sitten otti jonkun uuden jäljen. Nyt mä veikkaan, että se on ketun jäljellä. Jäätin nyt passiin tähän. Veli on tuolla kilometrin päässä, siinä on semmoinen toinen kulkupaikka siinä passissa. Katsotaan, jos te kettu lähtisi. Nyt siitä ajo lähtikin. 800 metrin päästä. En tiedä, kuuluu tässä videolla tuo ääni. Joo, siellä on nyt vissiin supi on tuolla koira haukkuu ihan paikalla. 90 haukkua minuutissa. Eli ensin se kettua ajoi sen jonkun matkan, mutta se tuli sitten, mä näinkin sen ketun tuossa tielle. Se vaihtui siitä sitten, kun se tuli tielle, niin se lähti vissiin jänis sitten. Tienpenkas, no sitten se hukkui johonkin ja lähti omien eläkeen takaisin ja nyt kyllä tuo supi täytyy olla, kun se ihan paikallaan haukkuu. Ihan pikkuinen, se on aikuinen. Ihan kunnon kokoon.